No niin, tervetuloa uuden videon pariin. Kone käy, mutta mitä seuraavaksi? Tervetuloa siis uuden videon pariin ja oikein mukavaa, että jaksatte näitä edelleen katsella. Ja niin kuin tuossa introssa alussa näittekin, niin konehan taas käy. Jos ihmettelitte sitä, että miksi se käy pikkasen raskaasti, niin siihenkin on ihan selvä syy. Otetaanpa siitä semmonen pieni rikäppi tähän näin nyt. Eli mä en nyt koko tähän viimeisimpään käynnistymiseen liittyvää remonttia, niin en ottanut siitä nyt videolle, koska se oli pääasiassa vaan osien vaihtoa, mutta otetaan siitä tämmönen nopea katsaus. Eli mitä täällä on tehty? Tänne on vaihdettu ja kokeiltu sytytyspuola 2 kertaa, virajakajan kansi, pyöriä, erilaista kaikenlaista vianhakua sytytyksestä ja ties mitä. Ja vika on nyt lopulta selvinnyt, kuten aina. Jo siellä on muuten myös se kärjetön sytytysmoduuli otettu tuolta jakajasta pois, koska sitäkin epäili jossain vaiheessa, onko siinä sitten voiko olla vikaa. Niin vika löytyi. Se on nyt tuossa sähköisessä Shift Assisterissa, eli siis toi mikä pudottaa kierroksia, kun tässä laitetaan vaihdetta päälle ja vaihdetta pois tässä OMC Cobrassa, niin se on nyt sanonut itsensä irti. Tai ainakin päättelen siitä, että mä otin sen johdon irti tuolta puolasta toisesta päästä miinusnavasta, mistä se sitä sytytystä sitten aina katkoo, niin tää pärähti heti laakista käyntiin. No, sehän on sitten tietysti hieno juttu, että saatiin se kone toimimaan, mutta tässä on sitten pieni, tai oikeastaan aika iso mutta nyt sitten seuraavaksi. Eli OMC Cobra 5.7 pikkulohko 8 on tullut tiensä päähän. Sieltä, kun mä sytytysvikaa selvittelin, niin kävi tietysti mielessä, kun mä olin vaihtanut sen pakosarjan, että en mä oo sinne jättänyt jotakin johtoa sinne väliin, pakosarjan väliin. Ja sitä kun mä sieltä tutkiskelin, niin mä huomasin, että sieltä pakosarjan alta on sitten lohkohalki, tai se on siis ruostunut puhki, mikä tarkoittaa sitä, että toi lohko on nyt tiensä päässä. Oliko tämä jotenkin yllättävä asia? Niin oikeastaan ei. Mulla on tää vene ollut nyt aika tarkalleen 5 vuotta ja kun tää nyt on tommonen raakavesikone, niin sehän on ihan triviaalia tietoa alalla, että se kone tulee menemään sitten jossain vaiheessa jostain kohtaa puhki. Tyypillisesti tommonen lohko varmaan menee ainakin parit pakosarjat. Kun pakosarjat menee aikaisemmin puhki ja pakomutkat, sieltä se vuotaa ja tarkoittaa sitä, että kone menee vaihtoon. Sitä pelkkää lohkoa nyt ei kannata ruveta enää vaihtamaan tohon. Ja nyt jos sitten joku on ihmetellyt, että miksi tässä ei ole vaihdettu vaikka molempia pakosarjoja kerralla ja kaikkea muutakin osaa, niin tässä on nyt ollut tämä ihan viimeisin vaihe siinä, että kun mä halusin tietää, että pystyykö tuolla koneella ylipäätään ajamaan vai ei, niin sen takia sinne ei ole nyt laitettu ihan hirveästi rahaa kiinni ja tavallaan nyt tosi hyvä tuuri, jos tätä nyt voi tuuriksi sanoa, niin se, että toi tuli huomattua nyt ennen kuin tää laitetaan tää vene talviteloille, eikä silleen esimerkiksi, että mä olisin ensi kesänä sitten just laskenut tämän veneen ja huomannut sen sitten siinä ja sitten olisi mennyt taas kesän veneily enempi vähempi pieleen. No sitten mä siellä jossain kommenttiin vastasinkin, että koneenvaihtospekulointia tulee tässä näin, koska moni on nyt ehdottanut siellä, että laita turbodiisseli. Se on ihan hyvä vaihtoehto. Valitettavasti vaan, jos lähdetään uuteen tekniikkaan, niin se turbodiesel-tekniikka, sen tehonen mitä tähän vaaditaan, sanotaan, että tämä menee varmaan jollain 200 heppasella turbodieselle johtuen siitä, että siinä on aika paljon enemmän alavääntöä, niin semmoisen uuden tekniikan hinta, sinne joutuu laittaa vetolaitteen ja käytännössä kaikki, niin se on varmaan semmonen 20 tonnia enemmän. Mä veikkaan, että mennään johonkin 40, jopa yli 1000 euroon sellaisen tekniikan laittamisessa. Ja mun mielestä tällaisessa
suht koht edullisessa 35 vuotta vanhassa amerikkalaisessa veneessä, niin en oikein näe sellaista rahallista panostusta kovin järkevänä tähän näin. Sama sitten se, että jos löytyisi joku käytetty kone jostain, turbodieseli, niin aina herää vähän semmonen epäilys, että miksi tämä on myynnissä. Pitäisi olla tosi tarkkaan tiedossa se historia, että sellaista viittisi sitten laittaa, koska se on kuitenkin vaivannäöllisesti, niin se on ihan tasan yhtä iso homma laittaa tänne uusi kone kuin sitten käytetty kone. Jopa käytetyssä voi olla enemmän ongelmia ja tietysti yllätyksiä. Jos ei sieltä ole mitään historiasta tietoa, niin on vaikea lähteä sellaiseen ainakin itsellä henkisesti, ja toisaalta sitten tietysti maksaa ne käytetytkin dieselkoneet sitten enemmän. Ja siinä se vetolaitetekniikkahan menee sen takia uusiksi, että toi bensakoneen vetolaitteen välityshän ei sovi nyt ollenkaan sille dieselille, koska bensakone kuitenkin käy aina sitten korkeimmilla työkierroksilla. Sitten tuossa dieselissä, niitähän on vaihtoehtoja nyt monenlaisia. Varmasti nyt suosituin ja luotettavin on Volvo Penta. Niissä on se ongelma, että se menisi sitten siinä ehkä mulle sopivassa hintaluokassa niin sinne suora kutosversioon, ja täällä meidän konetilassa on semmoinen ongelma, että kun katsotaan tuota tilaa tuossa koneen etupuolella, eli niin kuin täällä, niin sinne ei suorakutonen mahdu. Eli käytännössä vaihtoehtoina olisi sitten dieseleistä V8. V8-valikoimassa taitaa olla sellaisia jollain tavalla järkeviä, niin Mercruiserilla niitä Fordin 7,3 litraseen pohjautuvia turbodieseleitä. Varmasti toimiva kone, mutta on myös todella painava, ja tavallaan mä en tähän haluaisi yhtään ylimääräistä painoa tähän veneeseen kuitenkaan. No sitten siellä olisi esimerkiksi Hyundaita, uusia vähän yli 20 tonnia, varmaan joku 25 tonnia uudet pelkät moottorit. Vaatisi siis vetolaitteen myös sinne, mutta V6. V6 mahtuisi. Sinänsä voisi olla ihan ok. Sitten siellä on FNM, italialaista Ivecon koneisiin perustuvaa Rivi 4, semmonen varmaan mahtuisi. Niistä en ole hintoja selvittänyt, mutta ne vaatii joka tapauksessa sit samat asiat, eli sen vetolaitteen vaihdon. Ja käytännössä sellaisiin sitten ehkä ainut järkevä, jos nyt alkaa vaihtaa, niin on sitten toi Mercruiserin Bravo 3 tuplapropeleilla, duopropilla. Ja oikeastaan siinä melkeinpä ne dieselit oli käyty. Ja sitten vielä dieselissä se, niin bensatankin joutuu sitten tyhjentämään ja muuttamaan kaiken sille sitten dieselille sopivaksi. Ja tietysti jos tähän nyt uutta bensakonettakin laittaa, niin todennäköisesti sinne ruiskua, tai ei todennäköisesti vaan ruiskua varten pitää rakentaa bensan paluuta ja sen sellaista sinne säiliöön joka tapauksessa. No siinä oli nämä dieselikoneen vaihtoehdot oikeastaan järkevät käsitelty. Kivahan se tietysti olisi, jos olisi silleen laittaa tämmöiseen rahaa, että siinä ei yksi dieselikone uusi paljon missään tuntuisi, mutta mä luulen, että jos olisi silleen rahaa käytettävissä, niin varmaankaan ehkä en miettisi tätä venettäkään tässä vaan saattaisi hankkia jotain muuta tilalle. Mutta sitten jos mennään niihin järkevämpiin vaihtoehtoihin, no tietysti sitten jos puhutaan tästä nyt järkevyydestä ylipäätään, niin onko tämmöistä vanhaa venettä nyt sitten järkeä kunnostaa? No, tämmöisellähän ei ole minkäänlaista arvoa silloin, kun tässä ei ole toimivaa moottoria. Eli sitten tämä jää mulle käytännössä ihan täysin romuksi. Tai sitten mä saan tästä niin naurettavan vähän rahaa, jos mä myisin tämän jollekin, että melkein tämä ennemmin kannattaa laittaa kuntoon. Ja toisaalta ei tämä mun mielestä niin kuin veneenä mikään huono missään tapauksessa edelleenkään ole, jos nyt ei oteta tuota moottoritilannetta huomioon tässä kohtaa. Niin ennen kaikkea rahallinen arvo on 0, jos kone ei ole toimiva, ja vielä vähemmän tällä on sitten myöskään käyttöarvoa. Eli semmonen on tää lähtötilanne nyt. Mä muuten korjasin tuon koneen sen takia, että silloin paljon kivempi ajaa tästä sitten tuohon telakan rantaan vielä sitten viimeiset metrit, kun se kone toimii, ei tarvitse tulla kenenkään hinauksessa sitten. No sitten niihin semmosiin ehkä toteuttamiskelpoisempiin vaihtoehtoihin ton koneen osalta, niin mulla on oikeastaan ajatuksessa tässä nyt 3 vaihtoehtoa, joista
Yksi on tavallaan menee samaan kategoriaan, eli pysytellään tuommoisessa vanhassa V8, tai siis vanhan aikaisessa V8, eli hommataan sinne tuommoinen kreittimoottori tai long block, niin kuin sanotaan, eli long block, missä on siis tarkoittaa sitä, että siinä on sylinterilohko, kannet, venttiilikopat, kaikki sisuskalut, sitten siitä puuttuu imusarja, kaasari, pakosarjat, sitä sun tätä. Totta kai jos semmoisen laittaa, niin mun ajatus on se, että tähän veneeseen ei tule enää semmoista raakavesikonetta, eli vain ja ainoastaan vaihtoehtona makeavesikierrolla oleva kone. Eli jos semmoista lähdetään rakentamaan, niin siihen rakennetaan sitten myös se makeavesikierto. Kaikkineen semmoisen koneen, sen perusmötikän hinnat menee sitten siellä jossain varmaan Suomeen tuotuna rahteineen 4-5 tonnin välillä, voi olla vähän yli. Sitten jos se on vanhanmallinen, eli tosta se periaatteessa sama kuin mikä toi ennen vuotta 96 oleva, eli ei ole noilla niin sanotuilla Vortec-kansilla, jolla saa vähän enemmän tehoa, niin semmosilla niin siitä kävisi sitten jonkun verran osia tosta vanhasta. Mutta sitten tässä on taas se, että haluanko mä oikeasti nyt tosta koneesta alkaa siirtää jotain enää mihinkään käyttökamppeeseen. Voisin luulla, että se tie on ehkä semmonen, että sit saa taas kyllä joka vuosi harrastaa. Ja sitten näissä tämän tyyppisissä ratkaisuissa, jos mentäisiin vaikka siihen pykälään uudempaan sukupolveen, eli niihin Vortec-moottoreihin, niin niissä sitten tahtoo taas olla jo ihan niin kuin peruskoneessa sen verran tehoa, että sitten taas tuo OMC Cobra vetolaite alkaa mennä tässä vähän niin kuin, tai tulla pullonkaulaksi, joten sitten se tarvitsisi taas vaihtaa. Ja sitten jos siellä haluaisi vaikkapa vaihtaa sytytystä kehittyneempään tai laittaa ruiskua tai muuta, niin sitten siinä tulee se, että se OMC Cobra vetolaite vaatii kuitenkin sitten sen elektronisen shift assisterin sinne, ja sitten sen toimimaan saattaminen voi olla vähän hankalaa. Ainakaan siihen ei löydy niinku semmoista hyllystä saatavaa ratkaisua välttämättä. Tässähän on nyt ton kärjettömän sytytyksen kanssa, mikä mulla on ollut, niin siellä on semmoinen diodikytkentä, joka nyt sen toiminnan mahdollistanut, ja se onkin toiminut ihan hyvin. No sit jos pysytään tässä vähän vanhemmassa tekniikassa vielä, niin yksi vaihtoehtohan olisi se, että ostaisi sitten valmiin koneen. Esimerkiksi niitä nyt aina silloin tällöin pyörii sellaisia vähän rakennellumpia koneita. Ne on tietysti monesti sellaisia, että niissä on sitten vähän pistetty viritysosaa kiinni ja sitä kautta niissä on enemmän tehoa ja edelleen vaatii sitten sen vetolaitteen vaihtamisen kestävämpään. Mun mielestä se vetolaitteen vaihtohomma ei ole tässä ihan katastrofaalinen ajatus, koska toi on kuitenkin toi vetolaitekin, se on tämän veneen alkuperäinen, se on 35 vuotta vanha, niin senkin kanssa on ollut jo tässä kaikenlaista jumppaa, niin haluaako sitä sitten jatkaa vai laittaako uutta tilalle. Tuolta Seimarinella siellä on sellaisia Mercruiser Bravo 3 kopioita, niitä saa noin 4 000 eurolla ja sitten siellä on kilpisarjaa siihen noin 2 000 eurolla, eli semmosilla kuluilla sinne saisi sitten ihan niin kuin täysin uutta osaa. No tämmöisessä sitten kun ruvetaan rakentaa tämmöistä vähän niin kuin useammasta eri osasta, että se ei ole mikään valmis kokonaispaketti, niin siellä sitten varmasti on kaikkea selviteltävää, muun muassa ohjaustehostimen pumppua, kaikki miten käy, kaasukahvat, vivustot, kaikki tällaiset. Niitä voi joutua jossain tapauksessa miettimään sitten uuden koneenkin kanssa, mutta sellaisiin siellä niin kuin tietää varautua. Se hyvä puoli mikä olisi siinä, että jos se vetolaite menee vaihtoon, niin silloin tulee irrotettua tuo vetokilpi. Ja sitten on tietysti siinä hyvä mahdollisuus pistää tuo perälauta, mikäli se on kosteen, niin pistää tuo koko perälauta uusiksi. Ja se nyt kuitenkin sanotaanko, että 95% todennäköisyydellä on mun odotus, että se perälauta on tästä, jos ei mätä, niin ainakin märkä. Ja samalla tietysti laitetaan sitten siellä noi koneen kannatinpalkit, mitkä on tuolla veneen pohjassa, mihin se kone sitten laitetaan, asennetaan päälle, niin nehän toki kanssa tarkastetaan ja hyvin todennäköisesti sitten myös kasataan ja laminoidaan lasikuidusta sitten uudet sinne. Ja samalla tosiaan tyhjennetään toi koko konetila, kaikki romut pois, kaikki sitten putsataan, maalataan, rakennellaan sitten silleen ihan viimeisen päälle.
Ja sen konetilan osaltahan tilanne ei muutu, jos mentäisiin sitten uuteen konevaihtoehtoon. Ja tässä nyt sitten oikeastaan 2 tietä, mitä näen itse järkevänä. Eli molemmat on Volvo Pentaa ja se on joko V6 tai V8. V6 on kattellut hinnan puolesta, niin siellä on toi 250-heppanen versio ja ihan halvimmillaan sen saa pikkasen alle 20 000 tuolla SX-vetolaitteella, mikä on 1 potkurilla. Ja sitten oliko tossa nyt viimeisin tarjous, minkä sain, niin 2900 € lisää siihen hintaan, niin sit saa sen tuolla Duopropilla, eli sillä Volvo Pentan DPS:llä, mikä on sitten kuitenkin semmonen, mitä ainakin itse kyllä haluaisin mieluusti, jos semmonen vaihtoehto olisi mielessä. Ja sitten se toinen tämmönen uuden koneen vaihtoehto, niin olisi sitten toi Volvo Penta V8-versio. Siitä on se 300-heppanen Duopropilla. Maksaa semmosen vähän yli 26 tonnia. Nämä on muuten sitten näitä tämän vuoden vanhalla alvilla hintoja, eli sehän pompsahtaa tuossa kuuvaihteessa, eli jos mennään uuteen, niin tässä olisi periaatteessa 10 päivää aikaa hankkia se, ja mä luulen, että siihen ei ehkä ihan ehditä. Sitä V8-versioa, sitähän on saatavana myös vielä sillä SX-vetolaitteella, mikä on sitten 1 potkurilla. Se on jonkun verran halvempi. En muista paljon se ero siinä on, mutta jotenkin tuntuisi, että jos tässä nyt laitetaan kaikki uusiksi, niin ehkä sitten kuitenkin haluaisi niin kuin ihan optimaalisen ja mahdollisimman hyvän ratkaisun sitten oikeastaan nyt kaikessa mielessä. Tietenkin nyt budjetin rajoissa ja ei se rahakaan nyt ihan ilmasta oikeastaan nyt minulle varsinkaan ovista ja ikkunoista tulee. Tämmöisiä ajatuksia nyt tähän väliin näistä moottorivaihtokuvioista, joka nyt on kuitenkin väistämättä edessä. Onneksi tässä on aikaa suunnitella. Mulla on aika hyvä nyt semmonen perusajatus siitä, että miten tää tullaan tekemään ja mulla on tossa vähän välivarastointipaikkaakin hankittuna, jos tarvitaan varastoida jotain osia jossain väliaikana. Sitten tässä on muutamia verkkoja vielä vetämässä, koska yksi mahdollisuushan olisi, jos löytyisi esimerkiksi semmonen veneilijä, joka on hiljattain ostanut tommosen uuden bensakoneen ja haluaisi sitten vaihtaa dieseliin, niin jos vaikka ihan satumaisella tuurilla sattuisi tulemaan semmonen kone jostain vastaan, mä oon siitä laittanut vähän tuolta tuttavien kautta kyselyä, että mikäli tällaista tulisi vastaan, niin olen kiinnostunut. Silloin voitaisiin päästä ehkä sellaiseen tilanteeseen, että meillä olisi tiedossa se koneen historia, se olisi suhtkot modernia tekniikkaa ja toisaalta sitten tiedettäisiin mistä se tulee ja olisi vielä suhtkot uusia ja saataisiin sitten ehkä sitä kautta asia helpommin hoidettu. Mut hei, kiva kun jaksatte katsoa näitä videoita, näitähän nyt tulee ja nyt ainakin tiedetään, että ensi off-seasoniksi on tulossa sitten koneenvaihtojumppaa muodossa tai toisessa ja ihan varmaa on se, että tätä tullaan sitten kyllä tonne YouTubeen painamaan sitä kontsaa ja semmonen bonari, pikkuheitto sinne teidän suuntaan, niin, tai oikeastaan tämmönen yllytys. Mä oon päättänyt, että sit kun tulee 1000 tilaajaa täyteen kanavalle, niin sit mä pistän ulos videosarjan mun harjoitteluvideoista, mitä mä tein tuossa keväällä silloin, kun mä remppasin OMC Cobra vetolaitetta. Siinä oli semmonen tiivisteiden ja stefojen ja muiden vaihtoprojekti. Siinäkin on, sanotaanko nyt, että kaikenlaista melkoista kontsaa. Eli jos tämmönen kiinnostaa, niin pistäkäähän sieltä, painakaa sitä tilausnappulaa kanssa, niin semmoisen mä lupaan julkaista silloin, kun on 1000 tilaajaa täynnä. Mut hei, ei muuta kuin edelleenkään ei masennuta. Tämähän on suorastaan uusi ja iloinen mahdollisuus. Ja tästä mennään eteenpäin ja vajaan kuukauden päästä sitten on jo veneennostoaika, niin sitten me päästään vähän jo purkaa vanhaa konetta pois. Sehän täytyy kuitenkin sieltä kautta tieltä ja päästään aloittaa vanhat projektit kun loppuu, niin päästään aloittamaan sitten uutta. Ei muuta kuin moro!